Eli tässä on tämmöinen matkapuhelinsovellus, jonka tarkoitus on avustaa henkilöä, kun hän käy kaupassa. Eli täällä lukee tuotteiden viivakoodit ja ynnää ne ostoskoriin tässä sovelluksessa ja laskee summan sun puolesta. Ja sit sä voit myös, kun sä oot liikkeellä tuolla kaupungilla, niin hakea lähimmät kaupat ja lisätä niitä suosikkeihin ja sä näet ne kartalta. Ja sitten painetaan läheltä nappia, joka hakee näitä lähimpiä kauppoja. Sä voit syöttää joko osoitteen tai sitten avata kartan, joka näyttää ne lähimmät. Mut nyt me mennään syöttämään osoite. Ja tässä valikossa lähiosoitteeseen tietenkin syötetään se osoite, missä ollaan, ja kaupunki, ja painetaan etsi. Sitten ilmestyy hakutulos. Ja tässä tapauksessa K-Market Vallilasta. Ja sitten jos haluaa uuden haun, painaa uusi haku. Mutta tässä tapauksessa me löydettiin meidän haluama kauppa ja me painetaan nyt suosikit-nappia, jonka kautta me päästään lisäämään se suosikkeihin. Ja lisätään se suosikkeihin. Tässä on lista aikaisemmin lisätyistä kaupoista, joista on tullut suosikkeja. Sitten lisätään suosikki. Ja tämän jälkeen valikko siirtyy automaattisesti viivakoodin lukunäytölle tai kuvaan, jossa sitten luetaan se viivakoodi. Ja sitten tämän jälkeen, kun on viivakoodi luettu tuotteesta, kuva siirtyy tuotenäkymään, jossa lukee tuotteen hinta, paino ja muita tällaisia perustietoja. Ja täällä sivussa näkyy, jos olet jo aikaisemmin ottanut tai siis lukenut joistain tuotteista tietoja, näkyy ne aikaisemmin luetettu tuotteet. Ja tästä painamalla oikein merkkiä se lisätään sinne ja painamalla X-merkkiä, niin sitä ei lisätä. Ja tässä näkyy tämä koko yhteissumma. Ja tässä tämä nyt oli lyhytikäisyydessään.